No niin, kädessäni on nyt Jack Blackin tämmönen uusi Wolves of Winter, eli Talven sudet, Oatmeal Stout. Ja näissä ohjeissa sanotaan, että väri on syvän musta. No, tästä ehkä vähän näkee kepun väristä nyt juodaan pullon suusta, kun on tilaisuus. Aromia kuvaillaan seuraavasti. Pahdettu mallas ja tumma hedelmän tuoksu. Tuommoinen aika nostoutti. En tiedä hedelmästä, mutta pahteinen maku on sitten semmoinen aihe, mistä kerrotaan, että herkuisen tummia maltaita, suorastaan räjähtelevät kahvin hedelmän, tumman suklaatin ja hiilisen maun kanssa. On kyllä erittäin tumma maku. Erittäin. Tässä on 5,5 ja 3,30 ipuja 40. Voit juhlia talvea oman susilauman kanssa. Paahdettuja maltaita. Maltaat muodostaa tämän hyvin tumman oluen selkärangan. Tämä on myös rikas ja robusti. Ja tässä on myös hieman humalaa ja runsaasti kuulemma avokätisesti jopa, joka lisää tähän luonnetta, joka on tekee puon sydäntä lämmittävä. Suositellaan takan ääressä, mutta nyt ei ole takkaa. Jack Blackia tähän on aika monta olutta. Tässä on ollut aikojen saatossa. Ja yleistunnelmia kuvataan sanomalla, että kujaa voi uista kuue arvostaakseen tätä olutta. Se on rikas ja intensiivinen ja ohjeiden kirjoittajille maistuisi päivällä tai yöllä. Ihan hyvä. Nämä stoutit on ruvennut viime aikana vaihteen vuoksi kiinnostaa. Ihan hyvä, hyvä valinta. Joo, tämmönen maukas. 4/5.